Posio on dynaaminen ja moderni matkailukunta Lapissa. Tää ei oo mikään joulupukin Lappi-show, vaan tää on nyt se todellinen Posio! Posio! Jos sä haluut nähdä aitoa Lappia, niin ei sun tarvi mennä korva tunturiin. Posio, tää Lapin oma taikamaa. Posio on jotain paljon parempaa. Loitsuja, seitoja, haamutarinoita, loruja ja koruja ja saviastioita. Posio, tää tarinoiden taikamaa. Posio on ainokainen laatuaan. Jos sä et usko kerrasta, minähän sen väännän sulle raudasta. Tuu katsomaan, tuut huomaamaan, että Posio on taruakin kauniimpaa. Sä voit tulla tänne vaikka onkimaan, haikkaa maata ihan muuten vaan. Chillaamaan tänne luonnonhuomaan, riisi tunturille tai koro uomaan. Täynnä tarinoita, meidän tarinoita. Mikä sieltä etelästä huutelee, tuppa tänne ja istu alas kuunteleen, Posio. Näitä tarinoita, meidän tarinoita. Kun sä saavut Posion Pixitiin, niin poikkeahan meikäläisen putiikkiin. Niin ei tuppokaa puutetta ruuasta, mä tarjon sulle rieskan tosta uunista. Enempää ei jouda sulle kertomaan, sun on pakko tulla tänne katsomaan. Posio, tää tarinoiden taikamaa, Posio. Täynnä tarinoita, meidän tarinoita. Mikä siellä etelässä huutelee? Tuppa tänne ja istu alas kuuntelee. Näitä tarinoita, Joo! meidän tarinoita. Posio on ainokainen laatuaan. Posio on tarinoiden taikamaa.